No niin, koettakaa nyt edes. Mutta heidän sielunsa ovat täällä, keskellämme, ja kuiskivat vienossa kesätuulessa. Se on täyttynyt. Karjala on oleva vapaa. Tiedän, täällä ovat ne, jotka verisin paljain jaloin vaeltavat Siberian ja ristin tietä. Ne, jotka kiduvat kolkoissa tarkoituspaikoissaan. Ne, jotka pakotetaan taistelemaan ase kädessä veljään ja vapauttajan vastaan. Heidän suunsa ovat mykkiä, mutta heidän aavistetuissa rinnoissaan kohoavat ylös huokaukset. Se on täyttynyt. Karjala on oleva vapaa. Tiedän, täällä ovat myös ne,